Nonni. Moro moro, se on Jaamies täällä ja tänään vähän NRiä jälleen ja niitä joukkueen muokkaamisehdotuksia sieltä muutama. Taisi olla, että pyydettiin se Jason Trouba pyydettiin. Sitä kysyttiin ja sitten hyökkäykseen taas Nikita Kucherov ja maalivahdi pyydettiin joku lupaava maalivahti, mutta meillä on tää Subbani täällä kyllä. En mä tiedä, tarvitaanko me ketään muuta. Et jos tossa lähdettäisiin sitä Troubaa hommaamaan ekana. Musta tuntuu, että kun tässä on ne fantasiavaraukset, että se Trouba ei ole alkuperäisessä joukkueessaan. Eli pitää mennä puolustajat. Super Bowl Lady. No ei oo. Anaheimissa ei oo ainakaan. Carson Murray. Jumppaa. Oho. Ei me mitään Robert Bertuzzoa kattella. No ei. Sitten täällä. Ei. Täällä. Jos näitä kokonaisuuden mukaan järjesteltäis. Se on 83 alun perin, että musta tuntuu, että se olisi keittynyt ainakin yhdellä. Tässä on nyt kyllä se ongelma, että se voi olla ihan missä joukkueessa vaan. On näillä on mutta aika lupaava joukkue. No ei nyt oikein vielä ainakaan ole löytynyt. Se ei Bogosiani, vaan Trouba. Carson, Oleksiak, Sesi. Ei tääkään. Mihin joukkueeseen se on voitu tunkea? Tietenkin se on just siellä listan viimeisenä olevassa joukkueessa. Siinä. Jakob Trouba. 21 ja 84. Trouba otetaan tosta. Hinta ei ollut suuri, meillä on muuten täällä tosi lupaava puolustaja. Tai no en mä tiedä tosi, mutta lupaavaa porukkaa löytyy ja jos me tätä Quincyä kokeiltais siihen. Oho. Ei. Mistä se oli tosta? Okei, eli jos siihen laitettais lisäksi vielä tommonen joku pikku varaus tuolta. Ja toinenkin. Noniin. Se oli siinä. Sitten se Nikita Kucherov, joka oli muistaakseni vasen laitahyökkääjä. Joo.
Sanokaa kommenteissa, jos musiikki on liian lujalla. Toi pelin musiikki. Pari pöppinia ja kaikkea. Landi. Mikä on RFA? No ei kiinnosta kyllä. Se olisi kiva, jos jostain näkisi paremmin, että missä kukakin pelaa. Ja kun mä en edes tiedä sellaisen Kucherovin kokonaisuuttakaan. En ole kyllä ihan varma, että onko se vasen laituri edes. Stanley. Upperdal. Wood. Kerpi Rygel. Tästä tulee loistava pelaaja. Burakovski. Taisi täältä just aloittaa. Eli se ei ole vasen laitahyökkäys, se on oikea laitahyökkäjä Nikita Shrepak. No niin, siinä se on, Nikita Kucherov. Tuolla on meillä täällä Tsikovia ja Mantaa ja tää Riidi. Tästä sanottiin, että tää heitettäis pois ja toi Kucherovi tilalle. Ja jos siihen vielä jotain sentteriä täältä haettais päälle vielä. Kermaks kakun päälle. Hartman. Okei. Eli ei Hartman. Jos pyydetään niiltä tommonen varaus siihen vielä päälle. Ei. Entä tommonen varaus? Ei, no entä ilman varausta? Matt Reed on kuitenkin 29-vuotias, ei enää aio kehittyä. 3 vuotta sopimusta. Mitäs Kucherov? 22-vuotias. 1 vuosi jäljellä. No. Kyllä me... ei. Joo. Sitten katsotaan vielä jotain mukavaa maalivahtia. Siinä on muuta huippulupaava maalivahti. Mä ajattelin sitä Vicentinia hommata.
Siellä on Visentti. 81. Jos me tosta Anton Kudobinista luovuttais. Millaisen kauden Kudobin pelasi viime kaudella? Oho. Se ei pelannut pudotuspeleissä ikinä. Viime kaudella 20 ottelua. 8 voittoa, 8 häviää. Pääsetyt maalit 42. Nollapelejä oli 2. Okei. Entäs Visentin, onko pelannut vielä yhtään kautta NHL:ssä? Tällä kaudella se on nostettu NHL:ssä ainakin ton mukaan. Minulla on NHL:ssä 1 matsi. Häviät 1, pääsetyt maalit 3. Kuitenkin 9. No, Visentinistä kehittyy vielä ihan hyvä. Mutta jos me siihen mukaan vielä koetettaisiin pyydystää tommonen. Eli jos me otetaan toi pois, niin nyt meni. Eikö? Ajaa. Tommonen. Noniin, saatiin se sieltä. Eli toivottavasti ei mennyt palkat yli. Lähdetään katsomaan skuadia. Eli Neil Kopitar Kaporik, Kutserov Nielsen Silverberg, Penner Kok Granlund, Caron McDavid Maroon, puolustus Määttä Seabrook Brown Trouba, Gleason Mihalek. Joo. Lehtonen Visentin. On Kolppanen hyvin kehittyvä. No 2,5 tähteä. Onkohan täällä AHL:ssä ketään hyvää? Ei. Ne on kaikki noita tulevia hyviä pelaajia. Mut jos me ylijäämä pelaajat Sykko, Mihal, McDavid, tarpeet jos me tarjoukset, kaikki tarjoukset, voimassa olevat tarjoukset, en tiedä kyllä mitä tosta tapahtuu. Kehitysraportit. Kokon huonontunut ja Mikke. Miksi huononnuit? Niin sitä mun piti vielä se jotain oikeeta laitaa hakea vielä ykkösvitiaa. Mä ajattelin, että tuo vois jotain vähän mukavampaa hankkia tilalle. Kopitarin kuin sen. Just se. En nyt muista nimeä. Mut sen ton miten voi olla näin vaikeeta sanoa? Ton Kaporikin tilalle. Voiskohan tämmönen kauppa mennä läpi? Saadaan vähän palkkakattoonkin lisää tilaa. Ei. Eli jos me siellä laitettais mukaan vielä joku varaus, tommonen. Okei. Tommonen. Okei. Tommonen. Ja ei mene, koska syy on, että... No niin, jouduttiin kyllä luopua aika reippaasti kyllä varausvuoroista, mutta
Mun muistaakseni toi kykyjen etsi, että tänä vuonna on huonoja tulokkaita tulossa, siis varauksessa. Niin. Sen takia ei haittaa paljoa. Se on varmaan ihan hyvä, että Connor McDavid pääsi meillä heti NHL:ään vähän. Vai pitäisikö se? Onko sillä suojaus? Jos me kokonaisuuden mukaan järjestetään. McDavid suojausta ei ole. Silloin paras kokonaisuus AHL:ssä on 79. No jos nyt lähdetään sitten, tää harjoituskausi voidaan skipata tämän näköisesti. Sitten kun toi harjoituskausi päättyy, niin sen jälkeen tääkin video voisi päättyä. Visentin pelasi 0 Detroittiin vastaan. Ja tappio. Sitten on Florida vasta seuraavaksi. Joo. Ja niin lokakuun 6. päivä voisi kuolit mennä uusiksi. Paitsi ei meillä voi, kun ei meillä mene palkat yli. Noniin, otin ensimmäistä ottelua. Siellä on näköjään Jonathan Quick on noitten toinen maalivahdeista. 3-1 johto, Silverberg, Voracek, Kok. 4-2 johto, Kopitar, Wisniewski, maali. Kopitar, Nielsen ja Kopitar. Kopitar otti oikein lentävän lähden tähän kauteen, mutta kyllä Quick oli aika seula. Niin ja tähän kohtaan kun tästä tää video lopetellaan, että se on moi.